Oh, ei jaksa katsoa sun naamaa. Maista sas nyt se. Minkälaiset kirjoitus on poikat ennen? Aivan helvetin hyvää kirjoa, hei. Jumalauta, tämä on täydellistä kirjoa. Thank you.
Tämä on varmaan sitten ainakin viimeinen, eikö se ole sitä? Kyllä siltä on noin nuoret miehet ihan miehen otteet tuohon kaljaan. Mitenkä paljon sinun on oikein tuota Alakomaan hoolia uppuu?
Ei, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslii. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Painu helvetti. Sähtänä. Voi vittu. Sähtänä. Voi vittujen kevää. Voi vittu. Sähtänä. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoo. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja...